Jeesus astui veneeseen, meni järven yli ja tuli kotikaupunkiinsa. Siellä ihmiset toivat hänen luokseen halvaantuneen, joka makasi vuoteella. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän sanoi halvaantuneelle, ole rohkealla mielellä, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Jotkut lainopettajat sanoivat silloin itsekseen, tuohan herjaa Jumalaa. Mutta Jeesus näki, mitä he ajattelivat, ja sanoi, miksi teillä on pahoja ajatuksia sydämessänne? Kumpi on helpompaa, sanoa, sinun syntisi annetaan anteeksi, vai sanoa, nouse ja kävele? Mutta jotta te tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta antaa maan päällä syntejä anteeksi, hän puhui nyt halvaantuneelle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Silloin mies nousi ja lähti kotiinsa. Tämän nähdessään kansa pelästyi ja ylisti Jumalaa, joka oli antanut ihmisille sellaisen vallan. Kun Jeesus kaupungista lähtiessään kulki tulliaseman ohi, hän näki Matteus-nimisen miehen istuvan siellä. Jeesus sanoi hänelle, seuraa minua. Ja hän nousi ja lähti seuraamaan Jeesusta. Jeesus oli sitten aterialla hänen kodissaan. Sinne tuli myös useita publikaaneja ja muita syntisiä, ja he aterioivat Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa. Tämän nähdessään fariseukset sanoivat Jeesuksen opetuslapsille, kuinka teidän opettajanne syö yhdessä publikaanien ja muiden syntisten kanssa? Jeesus kuuli sen ja sanoi, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Menkää ja tutkikaa, mitä tämä tarkoittaa. Armahtavaisuutta minä tahdon, en uhrimenoja. En minä ole tullut kutsumaan hurskaita, vaan syntisiä. Sitten Johanneksen opetuslapset tulivat Jeesuksen luo. He sanoivat, meille ja fariseuksille paastoaminen on tärkeää. Miksi sinun opetuslapsesi eivät paastoa? Jeesus vastasi heille, eivät kai häävierat voi surra silloin, kun sulhanen vielä on heidän kanssaan. Vielä tulee sekin aika, jolloin sulhanen on poissa, ja silloin he paastoavat. Ei kukaan ota kutistamattomasta kankaasta paikkaa vanhaan viittaan. Viitta repeää sellaisen paikan vierestä, ja reikä on entistä pahempi. Eikä uutta viiniä lasketa vanhoihin leileihin. Silloinhan nahka halkeaa, viini valuu maahan ja leilit ovat pilalla. Ei, uusi viini lasketaan uusiin leileihin. Silloin molemmat säilyvät. Kun Jeesus vielä puhui heille, sinne tuli eräs synagogan esimies. Hän kumartui maahan Jeesuksen edessä ja sanoi, tyttäreni on kuollut juuri äsken, mutta tule ja pane kätesi hänen päälleen, niin hän virkoaa. Jeesus nousi ja lähti miehen mukaan, ja opetuslapset seurasivat häntä. Silloin Jeesusta lähestyi muuan nainen, jota 12 vuotta oli vaivannut verenvuoto. Hän tuli Jeesuksen taakse ja kosketti hänen viittansa tupsua. Hän näet ajatteli, jos vain saan koskettaa hänen viittaansa, minä paranen. Jeesus kääntyi, näki naisen ja sanoi, ole rohkealla mielellä, tyttäreni, uskosi on parantanut sinut. Siitä hetkestä nainen oli terve. Kun Jeesus tuli esimiehen taloon ja näki huilunsoittajat ja hälisevän ihmisjoukon, hän sanoi, menkää pois, ei tyttö ole kuollut, hän nukkuu. Hänelle naurettiin. Mutta kun väki oli ajettu ulos, Jeesus meni sisään ja otti tyttöä kädestä, ja tyttö nousi. Tästä levisi tieto koko sille seudulle. Kun Jeesus jatkoi sieltä matkaansa, hänen peränsä lähti 2 sokeaa. He huusivat, armahda meitä, Daavidin poika. Ja kun Jeesus tuli perille, sokeat tulivat sisälle hänen luokseen. Jeesus kysyi, uskotteko te, että minä voin auttaa teitä? Uskomme, Herra, he vastasivat. Silloin hän kosketti heidän silmiään ja sanoi, tapahtukoon teille niin kuin uskotte. Ja heidän silmänsä
aukenivat. Jeesus varoitti heitä ankarasti. Katsokaa, ettei kukaan saa tietää tästä. Mutta lähdettyään sieltä he levittivät tietoa hänestä koko sillä seudulla. Kun miehet olivat poistumassa, Jeesuksen luo tuotiin mykkämies, jota vaivasi paha henki. Jeesus ajoi hengen ulos ja mykkä alkoi puhua. Ihmiset hämmästyivät ja sanoivat, tällaista ei Israelissa ole koskaan nähty. Mutta fariseukset sanoivat, pääpaholaisen voimin hän pahoja henkiä karkottaa. Jeesus kulki sitten kaikissa kaupungeissa ja kylissä. Hän opetti synagogissa, julisti ilosanomaa taivasten valtakunnasta ja paransi kaikki ihmisten taudit ja vaivat. Kun hän näki väkijoukot, hänet valtasi sääli, sillä ihmiset olivat näännyksissä ja heitteillä kuin lammaslauma paimenta vailla. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, satoa on paljon, mutta sadon korjaajia vähän. Pyytäkää siis Herraa, jolle sato kuuluu, lähettämään väkeä elon korjuuseen.